tällä tasolla tuore päävalmentaja myöskin Antti Törmänen. Antti, miten tuo vaasalainen kiekkoilu joukkueessa on ollut aika iso vaihtuvuus, niin vaikka monessakin miestissä seurassa, niin miten siellä Vaasassa on ensinnäkin otettu Espoon kasvatti vastaan? Kiitos oikein hyvin, että Vaasa on tuntunut mukavalta paikalta ja ihmiset on ollut mukavia ja silloin kiva tehdä töitä. No millaista peliä sä haluaisit tässä Sport tulee esittämään? Siellä on aika nuori joukkue, 22 ikää, siellä on keskiarvo ja tietysti kaikki on nuoria joukkueita, mutta vaihtuvuus tosiaan suuri, niin oletko saanut joukkueita jo hitsautumaan? No kyllä, kohtuullisesti totta kai prosessi tämä on ja koko ajan toivotaan, että mennään eteenpäin ja liikkuva peli on meidän tarkoitus. Se on, silloin kun on kiekko, niin silloin mennään kovasti ja jos ei ole, niin yritetään saada se mahdollisimman kiinni. Millaisia tavoitteita mietit joukkueelle? Kyllä me lähdetään voittamaan joka peli. Että tavoite on semmoinen, että joukkue olisi joka pelissä valmiina taistelemaan siitä voitosta. Pisteitä meiltä ei saa ainakaan helposti. Ja siellä on tietysti niin kuin aika monella muullakin paikalla aika fanaattinen kotiyleisö, että siinä on varmasti jonkun verran apua sitten tiukoissa paikoissa. No toivotaan. Vielä tuosta pelaajaliikenteestä, niin onko teillä nyt siellä aika valmis lippu jo vai vieläkö tulee paljon vaihtuvuutta tässä? Miten arvioisit? No jotain saattaa tulla. Piankin saattaa tulla, ei näistä ikinä tiedä. Ja tammikuun loppuun asti on mahdollista ja siihen asti meidän rosteri saattaa elää. Nostapa joukkueesta joitain nimiä vähän, mitä kannattaisi vähän tiheimmällä kammalla seurata. No totta kai toivotaan, että siellä moni nostaa päätään ja uusi tulokas Tommi Taimi puolustuksessa toivotaan hyvää kiekollista peliä ainakin. Ja toivotaan hokissa viime vuonna onnistunut Antti Jaatinen, että verkosto olisi tänä vuonna tätä. Toivotaan näin. Eerikki, millainen Törmänen valmentajana on? No kyllä mä olen tähän asti tosi tyytyväinen Anttiin. Hoitanut asiansa hyvin. Muistetaan ja tiedetään tietysti, toki monella muullakin on pelaajataustaa, mutta Antilla sitten ei niin kauhean kaukana ole, niin kuinka paljon hän jeesaa ihan tämmöisissä jäällä tapahtuvissa jutuissa ihan henkilökohtaista ohjausta? Tosi paljon mun mielestä Antti on yrittänyt opetella meillä niin kuin nykykiekkoa, ettei ole mikään old schoolia. Et sitä kautta parannet aika hyvin mun mielestä. Niin Antti on yrittänyt opetella teitä siellä. Se ei opettanut teitä. Elikkä nuori drive ja hyvä henki päällä ja tunnetta peliin niin kuin uusmestiksen slogan. Kiitoksia Vaasan Sport! Kiitos.